työhän on aina muuttunut. Työn muutoksessa sinänsä ei ole mitään kauhean uutta ja suuriakin muutoksia on ollut, jos ajattelee vaikka sitä, että ollaan muutettu maaseudulta kaupunkiin. Se on ollut niin kuin työn kannalta myös aika merkittävä muutos. Mutta on kiinnostavaa katsoa niin kuin, menneisyydestä, että onko jotain, niin kuin, onko vähän vastaavanlaista tilannetta ollut aiemmin, jossa ikään kuin uusi teknologia tulee ja tuo mahdollisesti suuria tuottavuuden korotuksia. Paljon saattaa lisätä tuottavuutta merkittävästi. Mutta sitten tämä niinku tuottavuuden lisääminen ei näykään sitten ihmisten elinolosuhteissa tai palkoissa. Niin itse asiassa tällainen niinku teollisen aikakauden alussa oli suurin piirtein samanlainen tilanne, että uusi teknologia lisäsi ihan merkittävästi tuottavuutta, mutta sitten tämä niinku ihmisten elinolosuhteet ei parantunut, eli ne tuottavuuden hyödyt ei jakautunut. Ja tätä kesti 50 vuotta. Ja nyt niinku näyttäisi, että ollaan vähän niinku, on merkkejä, että oltaisiin samankaltaisessa tilanteessa. Ja olisi kiva, jos nyt ei tarvitse sitä 50 vuotta odottaa, että keksitään sitten tai hoksataan, että nyt pitäisi ehkä tehdä jotain. Ja siinä mielessä niin tämä, sen takia tästä työn muutoksesta puhutaan niin paljon tällä hetkellä. Että mitenkä me vastataan ikään kuin semmoiseen teknologian mahdollisesti tuomaan aika suureenkin muutokseen. Mikä se nyt on tässä niin poikkeuksessa tässä ajassa juuri nyt? No tässä ajassa on tällainen kun teknologia, digitalisaatio, alustatalous, alustatyö, tai mitä kutsutaan tekoälyksi, eli tällaiset niin kun oppivat algoritmit, käytännössä siis automaattinen tietojen käsittely, ne muokkaa sekä meidän näitä niin kun työnteon tapoja että työn sisältöä. Me voidaan tehdä samoja asioita, niin tehokkaammin voidaan osa meidän työtehtävistä antaa koneille tehtäväksi. Yleensä sellaiset niin kuin rutiiniasiat, myös sellaiset, mistä on paljon dataa olemassa, pystytään sitten niin kuin, opettaa ikään kuin algoritmit, niistä tunnistaa jotain johdonmukaisuuksia. Ja tämä nyt sitten muokkaa sitten sitä, että mitä ikään kuin ihmisille jää. Ja tietenkin tämä niin kuin saattaa tuntua suhteellisen niin kuin pelottavaltakin muutokselta, että apua, että niin kuin viekö nyt sitten koneet kaikki niin kuin työtehtävät. Niin se riippuu aika paljon sitten meistä, että millä tavalla me ikään kuin pystytään muovaamaan meidän työtä uudestaan. Kuinka paljon me keksitään esimerkiksi uusia työtehtäviä niiden niin kuin, automatisoitavien rinnalle. Minkälaisia asioita me painotetaan. Minkälaista työelämää me oikeastaan halutaan tulevaisuudessa? No, aika monessa tällaista työn tulevaisuutta koskevassa raportissa ajatellaan, että se toimeentulo tulevaisuudessa saattaa tulla hyvinkin niin kuin useasta eri purosta. Eli joko sä teet niin kuin useita eri työtehtävää samaan aikaan, mahdollisesti on niin kuin eri yrityksissä, erilaisissa verkostoissa töissä, mutta voi olla myös, että tulee vaikka tällaista niin kuin asunnon vuokrauksesta tai joidenkin resurssien jaosta, tällaisesta saattaa tulla myös toimeentuloa. Ja aika vahvasti tähän sisältyy myös tällainen niin kuin ajatus jonkinnäköistä perustulosta tai tällaista kansalaispalkasta, joka mun mielestä siinä niin kuin oikeastaan on kyse siitä, että pyritään vähentämään sitä niin kuin työn muutokseen liittyvää epävarmuutta ja sen tuomaa ikään kuin ahdistusta. Että jos ei tiedäkään, että mitä nyt sitten ikään kuin on seuraavana kuussa, minkälaisia töitä on vaikka tarjolla tai mitä tulee tekemään, niin tietää, että okei, mulla on kuitenkin joku niin kuin tällainen perustulo tai perustoimeentulo, jolla sitten pärjää ikään kuin tällaisten välitilojen ohi. Voi myös hyvin olla, että ikään kuin tämmöistä säännöllistä palkkatyöstä ei varsinaisesti, niin kuin, että se säilyy tällaisena niin kuin pääasiallisena toimeentulon muotona. Ja se riippuu oikeastaan siitä, että millä tavalla me, niin kuin, mitä me oikeastaan tavoitellaan ja kuinka hyviä me ollaan muokkaamaan sitä työtä, kuinka hyviä me ollaan
kehittämään omaa osaamista tai luomaan sellainen järjestelmä, että kaikilla on mahdollisuus kehittää omaa osaamista ja sitten aina sitä mukaan, kun jotain työtehtäviä mahdollisesti katoaa, niin silti kuitenkin löytyy niin kuin uutta työtä. Tai sitten, että miten suhtaudutaan vaikka alustoihin, että ruvetaanko niitä nyt ajattelemaan sitten tämmöisinä niin kuin työnantajina, jolloin silloin se perinteinen työnantaja-työntekijäsuhde säilyisi. Mutta on hyvin paljon mahdollista myös, että tällainen, niin kuin se suhde monipuolistuu, että ei, tulevaisuudessa ei ole mitenkään järkevää ajatella, että on niin kuin yrittäjiä ja palkansaajia ja työttömiä, vaan näiden lisäksi on kaikenlaisia projektinomadeja ja eläkeläisfreelancereita ja erilaisissa välitiloissa olevia. Eli se ikään kuin monipuolistuu se, että mitä kaikkea työllä tarkoitetaan ja mistä kaikista ikään kuin lähteistä toimeentulo voi tulla. Joo, mun mielestä on ihanaa, että niin kun kuvitellaan uudenlaisia työtehtäviä ja ollaan niin kuin innostuneita joistain uusista työtehtävistä. Ikään kuin otetaan sitä niin kuin vähän niin kuin omiin käsiin myös sitä, että mitä se työelämä on tulevaisuudessa. Mun mielestä se on niin kuin todella positiivinen kehityskulku. Tähän liittyy niin kuin kaikkeen muutokseen, niin tähän liittyy paljon epävarmuutta. Että erilaisia just ennusteita siitä, että kuinka paljon vaikka työtehtäviä katoaa, niin vaihtelee tyyliin 70% välillä. Eli siis siinä on niin kuin valtava ero vähän riippuen siitä, että minkälaisilla oletuksilla ja minkälaisilla taustaintresseillä niitä on ehkä tehty. Mutta tällainen niin kuin suuri epävarmuus mun mielestä niin kuin tarkoittaa myös sitä, että meillä on niin kuin mahdollista vaikuttaa siihen, että mitä se työn tulevaisuus tulee olemaan. Ja siinä mielessä just on oleellista, että pohditaan, että mitä kaikkea se, niin kuin, minkälaisia töitä tulevaisuudessa voisi olla. Ja niitä voi pohtia esimerkiksi ajattelemalla sitä, että mitä meidän loppujen lopuksi tarttisi niin kuin, ratkaista, minkälaisia tarpeita tulevaisuuden ihmisillä vaikka on. Jos nyt katsoo maailmaa, niin ei meiltä niin kuin työ lopu. Meillä on paljon ongelmia, viheliäisiä ongelmia, haasteita, mitä pitäisi ratkaista sekä liittyen niin kuin ilmastonmuutokseen että ympäristöasioihin niin kuin yleensä, mutta ihan tällaisen niin kuin siis jo työn murrokseenkin liittyen, siis sekin tuottaa uusia työtehtäviä. Esimerkiksi just se, että miten auttaa sitten muita niin kuin pärjäämään siinä muutoksessa tai miten koordinoi jotain uudenlaisia osaamisverkostoja tai tällaisia niin kuin toiminnan verkostoja tai yhteisöitä. No, tällä hetkellä puhutaan paljon just siitä, että mitä tällainen niin kuin digitalisaatio, eli se, että meillä on tätä automaattista tietojen käsittelyä ja mistä useasti tekoälynä puhutaan. Ja sitten meillä on tällaisia niin kuin digitaalisia alustoja ja sitten meillä on tämmöinen niin kuin verkosto, jonka kautta voidaan ikään kuin toimia joukkona. Niin tämä on niin kuin ehkä semmoinen yksi keskeinen teknologinen uudistus. Se nähdään jo tällä hetkellä, mitä se saattaa tarkoittaa. Eli just tällainen niin kuin saattaa toisaalta tarkoittaa tätä alustatyötä, oli se sitten ihan tällaista niin sanottua mikrotyötä, eli tällaisia pieniä hanttihommia niin kuin alustojen kautta, tai sitten tällaista niin kuin asiantuntijaverkostoja, että vaihtelee vähän niin kuin tämmöisestä TaskRabbitista tällaiseen Solved-asiantuntijaverkostoon. Eli se alustatyökin on aika laaja käsite. On kiinnostavaa myös ajatella, että minkälaisia uudenlaisia tällaisia niin kuin työtapoja tai työn sisältöjä se teknologia saattaa tuoda. Esimerkiksi just, jos miettii niin kuin lohkoketjua, sen pohjalle ollaan jo nyt rakennettu erilaisia tällaisia niin kuin, autonomisia organisaatioita, jotka on hyvin niin kuin erilaisia kuin se, mihinkä me ollaan totuttu, se, että on niin kuin tämä hierarkia ja sulla on niin kuin pomo ja sillä on pomo ja aina tietää sitten kenelle valittaa, jos joku menee pieleen, niin tällaisissa autonomisissa
hajautetuissa lohkoketjupohjaisissa organisaatioissa onkin vain yhteiset pelisäännöt, ja se pystyy skaalautumaan ihan vapaasti, kunhan sä hyväksyt nämä pelisäännöt, niin sitten ikään kuin olet osa sitä organisaatiota, mutta samaan aikaan pelisäännöt on sitten oikeastaan niin kuin koodia, ja se ikään kuin organisaatio valvoo itse itseänsä. Ja se on semmoinen asia, mitä on ehkä vähän hankala vielä niin kuin ajatella, koska siitä ei ole kauheasti sellaisia niin kuin konkreettisia esimerkkejä, mutta siinä niin kuin tapahtuu paljon. Ja toisaalta sitten myös se, että minkälaisia uudenlaisia työtehtäviä, mahdollisuuksia teknologia tuo, mitä esimerkiksi synteettisestä biologiasta, minkälaisia uudenlaisia tuotantotapoja vaikka sieltä tulee. Toisaalta kaikki tähän niin kuin robotisaatioon liittyen, niin kyllähän se myös luo työtä, tällaista erilaista suunnittelutyötä, erilaista huoltotyötä. Kiertotalous on yksi semmoinen, minkä ympärille varmasti syntyy aika paljon erilaisia tai on syntynyt jo yrityksiä ja erilaisia tehtäviä. Se, että miten me saadaan meidän ikään kuin tämänhetkiset tavarat ja materiaali niin kiertämään tehokkaasti. Esimerkiksi kaiken näköiset tämmöiset korjauspalvelut saattaa hyvinkin yleistyä merkittävästi tulevaisuudessa. Mä sanoisin, että on hyvä tietää nämä niin kuin suuret megatrendit, jotka sitä muuttaa. Just tämä teknologian kehitys on yksi. Toisaalta myös siellä on ikääntyvä väestö takana. Myös tämä, että niin kuin ollaan globaalissa taloudessa, että Suomi ei ole ikään kuin eristynyt muusta maailmasta. Ja sitten, että maailma muuttuu, on ilmastonmuutosta, on tietyllä tavalla vähän tällaista niin kuin demokratian uudistamista käynnissä. Että tiedostaa nämä, mutta sitten niin kun pitää nämä mielessä, mutta ajatella sitten, että mikä se on loppujen lopuksi se niin kun ihanteellinen työelämä, mitä haluaisi, mitä haluaa tehdä tai mitä kaikkea haluaa tehdä tulevaisuudessa, mistä mahdollisesti alkaa, mikä olisi sellainen niin kun toivottava tulevaisuus, toivottava työelämä. Ja sitten keskustella siitä kaverien kanssa, keskustella siitä muiden kanssa. Koska me useasti puhutaan ehkä siitä työn tulevaisuudesta, ikään kuin se olisi joku asia, joka nyt sitten kukaan vaan ei ikään kuin halua nyt sitten paljastaa tarkasti, että mikä se on. Mutta siis niin kuin, totuus on, että ei kukaan tiedä tarkkaan, että mitä se tulee olemaan. Mutta se niin kuin, tarkoittaa sitä, että me voidaan just niin kuin vaikuttaa siihen, että mitä se tulee sitten olemaan. Jotta me voidaan vaikuttaa, niin meidän täytyy ensin kuvitella, että mitä kaikkea se voisi olla se toivottava tulevaisuus myös työn kannalta. No, näitä erilaisia ammattinimikkeitä oli tässä Risto Linturin ja Osmo Kuusen tekemässä Suomen 100 uutta mahdollisuutta kirjassa aika paljon. Siellä korostui kaiken näköiset robottialkuiset, niin kuin robotin huoltaja ja tällaista. Myös tämmöiset niin kuin etä- ja virtuaalitodellisuutta hyödyntävät ammatit. Mutta ehkä yleisesti voisi sanoa, että niin kuin sellaiset ammatit, missä sä oot ihmisten kanssa tekemisissä, niin ne tulee korostumaan. Eli tällainen niin kuin ihmisten välisyys, niin kuin, ei se tulee niin kuin vaan lisääntymään eikä sitten vähenemään. Ja toisaalta sitten tämmöisten monimutkaisten epämääräisien kokonaisuuksien hallinta ja tietyllä tavalla myös semmoinen niin kuin ihmiselle ominainen luovuus ja uuden luominen. Tällaiset työtehtävät tulee myös korostumaan. Mä ainakin toivon, että kaiken näköiset tämmöiset niin kuin rutiinitehtävät ja semmoiset, joissa ihmisillä ei ole mahdollista kehittyä, niin ne sitten ihan niin kuin huolella annettaisiin koneille tehtäväksi. No paljon siis kysytään myös sitä, että mitä pitäisi tulevaisuudessa osata. Siihenkään ei ole sellaista selkeää vastausta, korostuu sellaiset, mitä kutsutaan vähän niin kuin metataidoiksi, eli se, että oppii oppimaan, osaa hallita omaa elämäänsä, omaa aikaansa, tietää, että mitenkä voi ikään kuin
kehittää itseänsä. Ehkä ajattelee oppimista myös laajemmin kuin sitä, sinä, että se tapahtuisi vain koulussa, vaan että miten siinä työssä opitaan, miten harrastuksissa opitaan, miten kaveripiirin keskusteluissa voi oppia, miten sitä, että pysähtyy hetkeksi pohtimaan, että mitäs just tuli tehtyä, niin mitä kaikkea siitä, tällaisista voi niin oppia. Mutta tämäkin niinku oikeastaan sitten liittyy siihen, että et sinulla täytyy olla toisaalta tämmöinen vahva pohja, johon sä voit luoda erilaisia taitoja. Eli tämä niinku peruskoulutus on tarpeellinen, jotta ymmärtää niitä kokonaisuuksia, jotta ymmärtää maailmaa. Ja sitten korostuu nämä just tällaiset ihmistaidot ja sitten tämmöinen systeeminen ajattelu. Meidän täytyy tulla hyvin toimeen niin kuin ihmisten kanssa ja sitten toisaalta ymmärtää epämääräisyyksiä. Yksi sellainen kiinnostava niin kuin taito, mikä on myös nyt viime aikoina korostunut, on se, että kun me ollaan tällaisen niin kuin tietotulvan äärellä helposti ja koetaan myös huonoa oloa sen takia, että on niin kuin someaddiktiota, on nettiriippuvaisuutta ja muuta, ja meidän aivot ei ikään kuin saa aikaa levätä, niin voi olla, että tällainen niin kuin tylsyys on tulevaisuudessa merkittävä taito. Se, että sä pystyt niin kuin olemaan niin kuin tekemättä mitään. Toki puhutaan mindfulnessista ja muusta, mutta mä tykkään ajatella sitä, että se onkin sitten niin kuin tämmöistä. Loppujen lopuksi kyseessä on siitä, että on niin kuin tylsistyy innolla. Oppiminen varmasti muuttuu liittyen työhön ja se, että se tapahtuu useissa paikoissa. Sitä tapahtuu myös jatkuvasti, että varmasti tulevaisuudessakin on niin voi hyvin olla tällaisia tutkintoja ja muuta. Mutta että se niin kuin oppiminen ei yhtäkkiä lopu siihen, että sä saat jonkun tutkinnon, vaan se jatkuu niin kuin läpi elämän. Ja tietyllä tavalla tämä koskee myös niitä, jotka on tällä hetkellä työelämässä. Hekin ikään kuin paljon pitkään on puhuttu tästä elinikäisestä oppimisesta, mutta nyt se olisi niin kuin semmoinen asia, mikä ehdottomasti täytyisi saada ihmisten arkipäivään. Miten sä niin kuin ikään kuin säännöllisesti tai jatkuvasti kehität omaa osaamista. Oikeastaan tämä on niin kuin ajattelumallinkin muutos, että ajattelee, että mitenkä voisi koko ajan kehittää itseänsä.